Laulapa. Kaikkein päivä, kaikkein on, kossa päivä, kisä on, kaikkein päivä, kaikki on, äiti Mansinkin. Päivä olikin kauniimmin, kohta kaljen aurinnon, kohta aurinnon poissään tuo, kunhan kuuteet. Aurinko pörisee päivän päivänä, aurinko ei kotta, minne siitä menikään. Mihin meni minulla, aurinko nukkaan meni. Kesä on, kaikkein kiikonta. Kesä on, kaikkein kiikointa. Kesä on, kaikkein kengaton. Kesä on, aurinko soi nyt joo. Enempää mä en jaksa laulaa, mutta toisessa laulutunnissa mä jaksan. Aha. Mä menen välillä huutaa tuohon penkkiin. Sitten mä nuolta. Maija! Kuin päivä kaunis on, niin kaikkein kengaiton. Päivä oli kesä, nyt muulla haiset maan. Kitsuttelee maassa nyt, kun on ongo. Ongo äiti mitä? Onko minä? Isompi puolella. Hiiki! Ihan tosi. Joo. Kepisti tonne asfaltin onget. Ai jaa. Sankitinolle. Ai jaa. Päivä oli kauniimmin, mutta kaikkein lengaison. Hiiki oli pikkuinen, liian pikkuinen. Äiti, No. mä oon laittanut Niino ja Saanatti on vettä ja tasan ruokaa. Aha, kiva.